Tuossa mullakin yksi pisse. No, saitko tauttua nuoren miehen päähän järkeä? Eiköhän sinne jotain uponnut. Ainakin mä opin sen, ettei Severi voi luottaa, jos kyse on Aarosta. Millä ihmeen konstilla se saa oikein noin kakarat puolelle? Nyt Linda pelkää, että Viola on se seuraava uhri. Ja ihan syystä. Se Aaro voi keksi ihan mitä vaan. Silloin kukaan ei turvassa. No, mistä me puhutaan täällä? Siis meitsillä on vaan tylsää, kun täällä on asiakkaita. No se on ihan teitsin ongelma. Tässä on aikuisten asioita, että häivy. Nimittäin Aarosta. Mitäs sulla on mielessä? Kaiken näköistä. Aina munien leikkaamisesta nylkemiseen. Kuulostaa hyvältä. Mutta mä haluan itse joutua vaikeuksiin. Siksi me edetäänkin maltilla. Vai alkaako Baarimikolla punttitutista? Ei. Kunhan mietitään tarkkaan, mitä tehdään. Kaikki ok. Voisiko näitä siteitä vähän? Pää kiinni. Siis, voisitteko te hyvät herrat nyt vähän valaista, mistä tässä on kyse? Onko sulla vika ymmärryksessä vai kuulossa? Me kysellään ja sä vastaat. Okei. Hyvä. Aloitetaan Lindasta. Miksi et sä jätä sitä rauhaa? Mä en mielestä häirinyt häntä millään tavalla. Älä jauha paskaa. Totta kai meillä joskus on ollut jotain pientä erimielisyyttä, mutta mä voin vannoa vaikka käsin raamatun päällä, että tässä ei ole kysymys mistään häirinnästä. Sun historian tunteesta aika vaikea uskoa. Siis jotenkin tuntuu, että Linda reagoi nyt Niin hänellä tietenkin on oikeus. Nyt sä kerrot meille kaiken sun suunnitelmasta, tai mä katkon joka ikisen luun saastasesta ruoasta. Otetaan pari helppoa jatkokysymystä. On se ihmeellistä, miten elämä tuo ihmiset aina uudestaan ja uudestaan yhteen. Kaikkihan me ollaan vaan kuitenkin ihmisiä, erehtyväisiä ja anteeksiantavaisia. Pystytkö millään tukkiin se turpaa? Ajattelin, että matka taittuisi vähän rattosammin. Sä helvetin psykopaatti, pystyt kaukana Severistä ja koko kaupungista. Sama pätee Linda ja Violaa. Ellet sitten satu halumaan uutta käsittelyä. Sun kannattaa muistaa, että äsken me oltiin aika lempeällä tuulella. Menikö jakeluun? Ja miten vaan haluatte. Severiäkö sä tavoittelet? Mäkin voisin yrittää. Turha luulo. Meillä on Severin kanssa hyvä luottamussuhde. En yritä soittaa Severille, vaan Nellalle. Itse asiassa ei kuulu sulle pätkääkään.
Nyt Viitamäki, vedä henkeä ja keskity olennaiseen. Severi onkin kertonut, että se Nella on oikein kiva tyttö. On se hienoa, että edes tää nuoriso on ottanut mut suopeasti vastaan. Nyt toi länkytys alkaa pikkuhiljaa riittämään. Mun mielestäni Severin pitäisi itse saada päättää, haluaako se tavata omaa isänsä vai ei. Pidät sen turpas kiinni, sä et ole Severin isä! Ei kato etees!